Minä vihaan itteeni. No, meiltä meni kaikki nämä tavarat. Yksinkertaisesti pienen pukin takia. Mutta joo, ei mahan mitään. Mun pitää hankkia näille tavaroille korviketta jossain kohtaa. Hyvää päivää! Se on Tuba ja täällä uuden videon parissa. Ja tosiaan, tällä kertaa ollaan taas FTV Craftissa. Ja meillä on tää kartta edistynyt tosi pitkään. Tosi pitkälle, ja joku on nähtävästi tehnyt tämän kartan. Tähän... Mikä tää on? Tähän arkun päälle. Mä tykkään tästä, siis tää on tosi hauska. Kun siis... Ja tässä hopperinkin päällä on toinen. Eli siis ne on jatkanut tätä siitä huolimatta, että tässä on ollut pari estettä. Tää näyttää tosi hauskalle tällä hetkellä. Mut joo. Täällä on ihmisten kyliä. Me veikkaan, että niin kun... Jos me saan tänne paljon porukkaa tulemaan joskus tänne karttahuoneeseen, niin me tutkitaan vähän asioita ja jutellaan ihmisille siitä, että mitä ne on tehnyt jonnekin, ja sitten varmaan merkataan, että mitä missäkin on. Ja jos joku sanoo, että hei, itse asiassa tänne on tullut uusi rakennus, niin sitten meidän pitää ottaa pala irti ja lähteä seikkailemaan. Mutta me en tiedä, mitä täällä on käynyt. Siis nämä puut ja kaikki muut, niin nämä on puoliksi syöty kaikki tästä maastosta. Tämä näyttää pelottavalle. Mutta joo. Tämä kartta näyttää siis tälle. Täällä on jonkun pieni kylä. Minä olen varma, että tuo saattaa olla ihan normi Minecraft-kylä. Jonkun dirttipala. Okei. Joo. Täällä on kaikkien pieniä rakennuksia. Mikäs tässä on? Tässä on Jallula, okei. Okay. Eli tuolla on Jallun ku... MSG Max, mikä oli... Jup. Tässä on maailman keskipiste, kuten me tiedetäänkin jo. Ja tässä on muuten tää junarata, joka menee Jallulaan. Tässä on joku pieni kylä. Minä on varma, että... Tässä saattaa olla ihan normi Minecraft vanilla kylä myös. Ja täällä on lisää syötyjä palikoita. Minä ymmärrän, mikä tässä on. Joo, täällä on labyrintti. Hei! Hetkinen! Häh? Siis... Okei, täällä on Jallula ja muuta. Tästä ei juurikaan sanotaan, koska siellä on... Okei, joo. Mut siis täällä on Servun XP-farmi. Spavna. Servun XP-farmi! Mun pitää käydä katsoa, että mikä on niinku homman nimi. Hei, katos! Itse työntekijä napattu kesken kaiken. Nähtävästi Wilberi on tehnyt tällä asioita. Mut joo, sit täällä on Omegan jäätie. Joo, se on niin lähellä Omegan jäätietä kuin vaan mahdollista. Mut joo, sitten on merkattu Omegan jäätie. Täällä on Glyffilä. Herranjestas, niinku Glyffilä näyttää todella monimutkaiselle. Trust Wilberi. 221. Nyt me tiedän, ketä syyttää, jos kaikki räjähtää. Ja sitten täällä on Omega. Joo. Omega on tämmönen pieni, aika keskittynyt saari, ja tällä hetkellä me ollaan tuolla. Sitten mun pää on niinku tuolla ylhäällä tuijottamassa meitä. Joo. Nyt Wilberillä pitäisi olla oikeudet tehdä noita sen asioita. Mut joo. Tän jälkeen, jos me katon... Spavnia, niin me tarviin ihan vaan hetkinen, jos me menen vaan suoraan Spavnilta tänne päin, niin meidän pitäisi törmätä tänne labyrinttialueeseen. Itse asiassa ottakaas hetki, koska siis meillä on karttoja, ja noilla kartoilla ei tee itse asiassa tällä hetkellä käsittääkseni yhtään mitään. Joo. Tässä nähtävästi myydään näitä kartapalasia 3 kappaletta. Niin näille onkin sitten käyttöä. Mä siirsin kaiken ääriarkkuun. Ja kukko laulaa ulkona. Mukavaa asua maalla. Ihan kiva välillä niin herätä kukon lauluun. Niin. Sitten otan täältä tämän. Ja teen graphing tablen.
Jup. Mut joo, minä nyt lainaan tätä labyrinttikuvaa, että mie... Täällä. Me rupesin miettimään, että mitä ihmettä. Mut joo. Mä nyt meen... Home... Suo? Ei kun, hetkinen. Home ihme kyllä. Niin joo, pääsen oikeaan paikkaan ja... Nyt mun täytyy vaan... Pomppia tähän suuntaan. Joku klaimas kaikki kakut. Mine Aatu. Joo. Mä en oo varma, että onks nuo kaikki Mine Aatun. Joo, mun pitää käydä katsoa tuo... Tuota niin... XP-farmi jossain vaiheessa. Joo. Eiköhän tuo onnistu. Mut joo. Tuota niin, siis tarkoituksena olisi nyt ottaa hieman tätä aluetta. Ja jonkun on pitänyt kirjoittaa tänne jotain. Kirjoittanut hunaa ja... Tilatkaatu... No okei. Okay. Joo. Mut joo. Rakennetaan tätä aluetta hieman. Tai siis kartoitetaan tätä aluetta hieman. Että me ymmärretään sitten tarkemmin, että mistä on kyse ja missä mennään. Joo, on kaikki kahden suhde yhteen, joka on hyvä asia, koska siis kaikkien karttojen kuuluu olla kahden suhde yhteen. Ja joo, tuota niin, me uskallan väittää, että täältä ei välttämättä löydy kauheasti mitään todella jännittävää. Mutta katsotaan, että miten tämä homma menee. Käydään katsoa sitä XP-farmiakin itse asiassa. Me veikkaan, että jo katsojat itse asiassa näette tämän ruudun 10 kertaa paremmin kuin minä, koska minulla paistaa aurinko tuolta tietokoneen näytön takaa. Niin se aiheuttaa suhteellisen paljon ongelmia sen kanssa, kun minä yritän katsoa tätä näyttöä. Itse asiassa minun pitää laittaa sälekaihtimia hieman eteen. Noin, paljon parempi. Sitten kun tulee päivä, niin voi taas hieman avata noita sälekaihtimia. Mutta joo, minun pitää katsoa tuo alempi osuus tuosta kohta. Minä nyt meen ekana suoran viivan ja sitten väritän koko alueen jälkeenpäin. Eli jo. Sitten minä aktivoin tämän. Jep, hyvältä näyttää. Mä laitan tämän tähän ympärille. Ja noin. Sitten tämä täytyy hajottaa ja sitten me jatketaan vaan yksinkertaisesti matkaa eteenpäin. Mutta joo, tässä samalla me voisin puhua teille jostain hienosta. Mutta minä olen ihan varma, että mistä me kannattaisi puhua. Nimittäin siis, joo, minä olen huomannut, että 10 000 tilaajaa alkaa olla aika lähellä. Ja minulla on itse asiassa koko video melkein valmiina. Minun täytyy vaan saada enää yhdeltä hyvältä ystävältäni pari piirustusta, jotka olen tilannut häneltä. Ja sen jälkeen meillä on kaikki valmiina siihen. Ja joo. Sen jälkeen me vaan jäädään istua taaksepäin ja odottaa, että 10 000 tilaajaa tulee täyteen. Me saatan julkaista sen hieman aikaisemmin, kun olisi oikeasti tarkoitus. Mutta joo. Ei se varmaan ole kauhean kriittistä, jos se tulee hieman aikaisin, koska siinä videossa puhutaan vähän muistakin asioista. Ja minun kiinnostaa, että mikä ihme tässä on kyseessä. Onneksi niin kuin saan just karttaa isommaksi. Ja joo. Nyt me ainakin saan selville, että mikä ihme tämä on, ainakin jokseenkin. Siis tämä näyttää todella oudolle. No, tää on suhteellisen vakuuttava, ja mie nään jonkinnäköisen logon ja kyltin. Kyltit kertoo aina kaiken, mistä on kyse. Tänne tulee Spektanin kaupunki, Spekistan City. Okei, Spekistan. Kuulostaa hyvin tutulle. Spekistanin rakennustarvikekauppa. Vain Spekistanin rakennustyömaan käyttöön. Mode on estänyt alueen valtaamisen. Mutta joo. Tässä on jonkin näköinen Spekistanin omistama alue. Kunhan ei ole diktaattorivaltio, joka yrittää vallottaa maailman, niin me ollaan ihan ok tämän asian kanssa. Ja vitsi, ne on tekemässä isoja asioita. Meidän pitäisi aloittaa sen mikä se on, helikarrierin rakentaminen. Me tarvii siihen harmaata sementtiä.
Joo. Kyllä, me nyt on päättänyt aloittaa semmoisen massiivisen projektin jossain vaiheessa, kun sille tulee vaan tilaa. Mutta joo, nämä tekee siis tosi hienoja johtorakennuksia tänne. Nyt tulee semmoinen paha organisaation vibat tästä kyllä kieltämättä. Mutta se ei ole ehkä kauhean paha. Ja tuolla menee luurankohevosia. Ja tuolla on taas tuota rikkonaista maastoa. Katsotaan, mistä ihmeestä on kyse. Koska se on suo. Se ei vaan näy mitenkään paremmin. Joo joo. Eli tuommoinen rikkonainen maasto tarkoittaa vaan suota. Joo joo. Se käy ihan järkeen. Ja sitten takaisinpäin. No niin. Nyt meillä on kaikki kartat väritettynä. Ja sitten takaisin vaan tänne näin. Ja meillä on labyrinttikohta tuohon. Pitää kiertää hieman ja itse asiassa, koska nämä on nyt, tai no nämä ei ole nyt käytössä, niin minä siirrän niitä tänne päin. Ja näitä pitää kiertää yhdellä. Okei, hyvä. Just yhdellä piti kiertää. Ainakin nyt se näyttää järkevälle. Ja joo, me veikkaan, että tuossa on kaikki ihan ok. Meillä ei taida olla kuitenkaan lasia täällä. Täytyy mennä kotiin ja itse asiassa varmaan ottaa kylttejäkin samalla. Kunhan tää nyt lataa. Hyvä. Tähän tyyliin. Noin. Ja sitten täältä jostain. Tuossa on lasia. Mä veikkaan, että täälläkin oli itse asiassa. Hyvä. Viimeksi sisäänkirjautunut 5 päivää sitten tämän pelin mukaan. Mutta minä olen pelissä nyt. Mutta joo, takaisin suolle. Minä en tiedä, mitä näille kylteille käy, jotka on craftattu 2 väristä sitten myöhemmissä päivityksissä. Hei. Mitä tapahtui? Se kääntyy itsestään. Jos mä laitan tämän tähän ja laitan tämän tähän näin. Joo, näin se toimii. Tähän pitää vaan laittaa joku spekistan. Noin, meillä on spekistan kartalla ja nyt voitaisiin itse asiassa lähteä katsoa sitä XP-farmia ja hieman miettiä, että mistä on oikein kyse. Jollakulla on suhteellisen vaikuttavan näköinen beissi. Ne on saanut jostain koralliriuttoja ja muuta. Ja siis niillä on täydellinen akvaario. Mä haluan tietää, kuka tämän omistaa. Cherry, mikä. Tää on todella vakuuttava rakennus. Tässä on lisäksi nämä hissit ylös. Tässä on hissi käsittääkseni tänne ihan ylös. Ja joo, siis tää on todella vakuuttava. Mä tykkään tästä todella paljon ja niin kun siitä, miltä tää näyttää. Siis wow, jotkut osaa oikeasti rakentaa todella hyvin. Siis minun kunnianosoitukset tälle rakennukselle. Se on todella hieno. Ja missä sitä XP-farmi on, se on suoraan eteenpäin käsittääkseni. Noin 100 blokkia. Joten joo, nähdään siellä. Mitä? Sisäänpääsy maksaa? Siis 200 ksautta, että pääsee sisälle? Hei. Okei, no ehkä minä sitten tuu sisälle. Ei mun tarvis ottaa kuin Elytra ja lentää sisälle itse asiassa, mutta me veikkaan, että ei ole se paikka, missä mun kuuluu muutenkaan olla. Nimittäin, se on hieman tänne päin. Hieman tänne päin. Me veikkaan, että se on tuo. Saa nähdä, että missä niinku tarkalleen tämä paikka on. Siis minulla on koordinaatit. Se näytti, että se olisi jossain täällä. Mutta en ole nyt ihan varma, että mistä ne puhuu tarkalleen, koska siis joo. En todellakaan osaa sanoa, että mistä on kyse.
Se on nähtävästi tää. Hei, tästä pääsee sisälle. Tervetuloa upotettuun sukellusveneeseen. Pup. Joo. Täällä nähtävästi on porukkaa. Okei. Joo, niillä on Skeleton Spaffneri. Se on siis näiden salaisen XP:n lähde. Okei. Joo, tähän vaikuttaa ihan kivalle. Ainakin omasta mielestäni. Ola alun hoppare. Okei. Joo, tämähän on todella mukavan näköinen. Mennään siis asiassa kotiin. Ja... joo. Me tuun tekee maailman... Mie en tiedä. Kannattaako minun sittenkään tehdä maailman ruminta rakennelmaa ikinä. Murtunutta kivitiltä ja savea ja sileää kiveä. Ja joo. Eiköhän näillä... Me tarviin tuon, josta tapahtuu jotain pahaa. Eiköhän näillä saa jotain aikaan. Nimittäin, kunhan minä nyt nappaan tästä itselleni... Tienillä kyllä glyffillä vesi... Ooo! Minä sain tämän pelin... Minä sain tämän suoraan pelin sisällä. Tuo on hyvä idea. Minun pitää katsoa tuota asiaa. Mut joo. Ihan ensimmäinen asia, mitä tehdään, on, että napataan tämmönen tosi hieno helmi. Ja mennään äärirajoille... mitä? Mut joo, mennään siis aika kauas kaikesta. Heitetään se tänne. Ja noin. Me ollaan aika kaukana kaikesta. Ja tätähän me tullaan käyttää todella paljon hyväksemme, että me ollaan aika kaukana kaikesta. Nimittäin, kun myö mennään tänne, tähän tyyliin näin tepastellaan, niin tässä paikassa on paljon endermaneja, mutta niillä ei ole kauheasti mitään tekemistä täällä. Niin olen päättänyt, että me tehdään tänne farmi. Koska siis mun täytyy vaan soihduttaa tää saari, niin tässä lähellä ei ole paljon mitään spawn-paikkoja, paitsi nuo pienet alustat, mutta kun me tuu lentää elytralla tänne, niin me saadaan ne alueet kokonaan pois. Tässä oli jonkun hieno suoja, mä nyt ikävä kyllä poistan sen. Ja joo, jos tänne spawnaa siitä huolimatta, että meillä on tää soihtuja, niin me täytän tän saaren muuten vedellä, tai hakkaa sen kokonaan pois. Mutta joo. Tällainen olisi siis suunnitelmana tehdä XP-farmi. Jos joku ei tiedä, siis me on tehnyt jo jonkinnäköisen farmiesittelyn aikaisemmin tästä samasta konseptista. Ja itse asiassa tämän pitää olla yhdellä suurempi, koska me just muistin, mitä se oikein tehdään. Ja noin ikään. Nyt meillä on tarpeeksi iso rakennelma tässä käsittelyssä. Ja itse asiassa tämä tulee näyttää ehkä jännälle, mutta minä teen mitä minä itse haluan ja minun tehtävänä siis tällä hetkellä on tehdä tuosta raidallinen. En tiedä miksi, mutta minä haluan tehdä siitä raidallisen, joten siitä tulee raidallinen. Joten joo, minä nyt hakkaan tässä kolme stackia niin katsotaan, että mitä sen jälkeen tehdään. Jos te mietitte siis, että miten nämä palikkoja äänet rupes kuulua uudestaan, niin ei tupu tekee tuon äänen suullaan. Ehkä mun kannattaa lopettaa ennen kuin tuo kaikki katoatte paikalta. Noin, nyt tämä meidän torni on raitojen mukaan laskettuna 20 blokkia korkea. Ja joo. Sen jälkeen minä nyt teen ihan vaan tähän tällaisen, koska jos tulee ongelmia, niin me tarviin tämän. Mut joo, sen jälkeen me mennään 16 blokkia joka suuntaan. Eli siis
Y-ka-ko-ne-vi-ku-se-ka-si-ysi-kymppi-yto-kato-ko-jo-ne-tö-vi-to-ku-to. Noin, ja me teen saman kaikille puolille. Me otin potionin just tällaisia tilanteita varten, koska siis olen nähtävästi suututtanut vahingossa yhden Endermanin, ja se ei ole kauhean iloinen tuolla alhaalla, niin heti kun se teleporttaa tänne ylös, niin me on täysin turvassa, koska siis se vaan heittää minut alas. Ja tuota niin, tässä on 4 minuuttia aikaa suojautua siltä. Mutta joo, minä veikkaan, että tuo kaveri, joka on kiukkunen, minä olen yllättynyt, että se ei ole vielä teleportannut tänne ylös tappamaan minua. Mutta ehkä se ei sitten teekään niin. Näin. Ja tähän suuntaan. Mutta joo, minun pitäisi joskus tehdä tuota niin video liittyen yhteen toiseen asiaan. Mutta joo, minä taidan pompata itsekin muuten alas. Ja hajaa. Ei saa kiusata. Tupua. Ih. Mulla oli yllättävän paljon HP:ta. Minä olen tottunut siihen, että niillä on siis noinkin paljon. Minä rupesin miettimään, että joku on varastanut minulta blokkeja. Minä olin silleen, että hei! Mutta nähtävästi tuota niin, se olen ihan itse minä, joka on tällä kertaa touhunnut. Koska siis... Tuleeko ne jallulaan myyntiin? Tämä tarkoittaa sitä, että meidän täytyy ruveta tekemään kauppareittejä. Voi ei. Lisää töitä. Niin on, huomenna on pelieventti. Joo joo. Mutta joo, me veikkaan, että meillä on nyt taas tarpeeksi tätä endkiveä, että me voidaan turvallisesti jatkaa meidän töitä täällä ylhäällä. Itse asiassa, kiitos. Me mennään suoraan ylöspäin, koska siis painovoima ja niin edelleen. Peter Tappu event. Näin. Ja nyt täytyy vaan mennä tänne päin. Jos me saadaan Witherit viimeinkin peliin, me voin tehdä tuota niin, sen ruusufarmin, jolla on todella paljon... Eiku hetkinen. Onko se vasta 1.14? Tulee niin paljon päivityksiä, että minä edes muista, että mitä tapahtuu ja milloin. Joo, me veikkaan, että me saan ruskeita terrakottaa jossain vaiheessa lisää, jos sille tulee tarvetta. Joo. Katsotaan, että miten me saan tämän tehtyä. Jos joku tulee ja jatkaa tätä minun puolesta, minun täytyy tehdä, koska siis minun huomannut, että ihan sama mitä minä teen, niin välillä porukkaa sille, että hei kato, tässä on tupun rakennelma, jonka minä näin videosta, minä rakennan sen loppuun ilman, että tupu tietää kuka se on. Niin minun sen takia yritän tehdä tästä nyt mahdollisimman kopioitavan, että tämä sitten toimiikin oikeasti. Että jos joku tulee ja rupeaa kopioimaan tätä, niin ymmärtää kuitenkin, että mistä on kyse. Tai siis jos tulee ja rakentaa tätä eteenpäin, niin ymmärtää kuitenkin, että mistä on kyse. Tykkään tehdä 2 paksuja raitoja. En kuitenkaan halua vetää sitä liian isoksi tätä viivaa, koska se tuottaa sitten ongelmia. Ja minä veikkaan, että jos me... Joo. Sovitaan, että tämä on hyvä. Tähän tyyliin, ja vaan ruvetaan kiertää tätä ympäri. Niin ehkä kaikki menee sitten loppujen lopuksi ihan hyvin. Ja tuolla on taas joku, joka on suuttunut minulle. Hetkinen! Joo, totta kai tämä ei tule tähän. Mä rupesin miettimään, mitä mä nyt tein väärin. Kuka siellä Endissä on? Mori osaa tehdä tuota niin hienoja crossover-miimejä ja muuta. Joo, mä oon ehkä saanut tuota niin tässä jaksossa 1 osan tähän valmiiksi. Ja täytyy vaan täyttää nämä. Mä haluan tehdä tässä sellaisen... En tiedä. Mä tein tähän jonkin tosi huon kuvion loppujen lopuksi ja sit se on vaan silleen, että joo, se on nyt hyvä. Mut joo. Tää alkaa pikkuhiljaa
muistuttaa jotain, jossa saattaa ollakin jotain järkeä. Ja multa alkaa loppua palikat, ja me veikkaan, että meiltä alkaa muutenkin loppua aika videon kanssa. Joten, joo. Ja varmaan vaan menen nyt kotiin. Mie menen alas. Jos tää päästää mut alas. Haha, ja pitää olla valmis taistelemaan tätä kiukkusta Endermania vastaan. Tähän tyyliin. Ja sen jälkeen myö pompitaan takaisin. Lisäksi kansi muistaa, että entisessä ei home toimi. Joo. Mode varmaan näki konsolista, että me olin laittamassa homekomentoa. Se tuli ihan vaistomaisesti. Ja näin. Ja sit me vaan tepastellaan alas tätä tornia. Ja sit me lähdetään pois Endistä. Ja sen jälkeen me menen omeen ja lopetan videon. Joo, se kuulostaa suunnitelmalle. Me varmaan teen tuon loppuun off-kameralla, tuon koko systeemin, mikä tuossa on. Ja noin. Joo. Itse asiassa me menen tänne ja lähden täältä Klyffilään, koska minulla on Klyffilän koti. Jossain toisessa paikassa tällä hetkellä mun pitää laittaa se takaisin sinne. Mut joo, tällä kertaa ei muuta. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Nähdään ensi videon parissa. Näkemiin. Eiku itse asiassa, hei, hyvä kun muistutitte katsojat. Koko siis sen jutun suunnitelmahan siis oli se, että mä menen kotiin. Etin minun Elytran jostain. Ja itken sitä, koska mä en löydä sitä sitten ikinä mistään. Ja mä en ole varma, että minne mä oon laittanut sen. Ja sitten kun me löydän sen viimeinkin ja me on helpottunut, niin joo. Näin, sitten me mennään takaisin home endiin. Ja sitten me lähdetään takaisin tänne, että me saan tosi kivan thumbnailin tälle videolle. Ja sitten me saan paljon virtuaalitykkäyksiä. Itse asiassa me mennään tämmöiseen suht turvalliseen alustaan. Vähän suututtaa näitä kavereita. Ja tai itse asiassa tällä hetkellä on yhtään hyvä. Täytyy. Ja totta kai me jätän omenat kotiin. No niin. Nyt mulla on helmet. Ja mä pystyn luultavasti ottaa turvallisesti thumbnailin tälle videolle. Ja voplaa. Nyt me ollaan tällä puolella. Sitten me heitän helmen tosi taktisesti, että me pääsen tuonne ylös täysin turvallisesti, eikä koskaan käy mitään pahaa. Vai mitä peli ja kohtalo? Me ollaan nyt sovittu tää yhdessä, että mulla ei tuu käymään mitään pahaa, kun me heitän tän äärihelmen tuonne ylös. Itse asiassa syödään vielä pari omenaa, että me saan mun HP täysille. Tai no täyteen, mitä se nyt ikinä sanotaankaan. Jop. Tuosta kulmasta tuonne ylös. Kaikki menee täydellisesti. Hyvä. Mulla ei käy mitään pahaa. Ja sen jälkeen täytyy vaan katsoa. Näissä on paikkaus. Mahtavaa. Näissä on paikkaus. Mä täytyy vaan tappaa mobeja, niin me saan niihin tavaraa. Mä täytyy vaan laittaa niihin hajoamattomuus 3 vielä. Mut joo. Sitten me hyppään alas. No teen näin. Menen tänne. Ja nappaan nätin ei snapshotti, vaan siis nätin kuvan, ja joo, sitten meillä on kuva, sitten me voin turvallisesti liittää takaisin kotiin päin. Mie vihaan itteeni. No, meiltä meni kaikki nämä tavarat, yksinkertaisesti pienen bugin takia. Mutta joo, ei mahan mitään, mun pitää hankkia näille tavaroille korviketta jossain kohtaa. Nähdään ensi videon parissa. Sinne meni Elytra. Näkemiin.